Tänään otetaan pikalento Aasiasta Suomeen. Meillä on japanilaisittain tokarasimaustella maustettua kotimaista kirjolohta. Tehdään nopea grillattu vihreä salaatti siihen kaveriksi. Meillä on paksoita kevätsipulia ja siitakesieni. Aletaan tekemään. Siellä on meidän kevätsipulit. Laitetaan joukkoon siitakesienet. Paksoista halutaan grillata tää vaalea osa, niin kevätsipulia paksoihin väri molempiin puoliin. Käännetään tässä parin minuutin jälkeen. Kevätsipuli saa vetää ihan pehmeäksi, paksoja kannattaa ottaa vähän enemmän pois ja jättää rapeeksi. Nää kannattaa grillaa ihan pehmeäksi ja hyvä väri tosiaan molemmilta puolilta. Sitten alkaa olemaan meidän siitakesienet kanssa. Eli tänään meillä oli japanilaisittain tokarasimaustella maustettua kotimaista kirjolohta. Eli nahka kannattaa aina kuivata ennen grillausta, niin helpottaa sitä ja lähtee irti ritilästä. Meillä on kuuma grillikala, nahkapuoli alaspäin. Sen jälkeen kun olet asettanut sen grilliin, älä koske, anna olla rauhassa, kuuma grilli. Nahka kun kypsyy, niin se lähtee helposti irti. Se kalat on nyt grillissä, tehdään tähän väliin tuo meidän nopea lämmin lisuke. Eli paksoita voi leikkaa vähän pienempää osaa, lehtiosa voi vetää vähän ohuemmaksi. Laitetaan sekaisin meidän grillattu kevätsipuli, grillattu siitake, paksoi. Hienonnetaan päälle vielä toi kevätsipulin vihreä osa. Kuten nähdään taas meillä on kuiva nahka, pieni öljysuola, kala lähtee mukavasti grillistä. Kalat oli meillä valmiina, laitetaan tarjolle vielä meidän lisuke. Ei kun syömään.